biologisesta olemuksesta, joka on varsin vastenmielinen. Joka tapauksessa Katja Lukinen on hyvin kotiseutu rakas. Ja me kävimme semmoisen keskustelun, kun hän kertoi, että hän oli saanut laulaa täällä Keminmaan laulu. Siinä tilaisuudessa kysyin, josko hän voisi kuvitella, että hän tässä meidän konseptissamme tänään, kun on paikalla monta sellaistakin, joka silloin ei ehtinyt. Niin hän sanoi, että hän saattaisi sen tehdä. Mä suoritan ihan pikahaastattelun tässä samalla. Katja, kuule, kuka on säveltänyt tämän sun tämä laulu? Sen sävelsi ja sanottu Toni Kakkolanmäki, hän on Keminmaan hoikea. Toni Kakolle saa antaa aplodit. Hänen äitinsä on täällä. Hyvät naiset herrat, toista kertaa elämässään tämä taiteilija esittää tämän herkän, kauniin ja kotisen rakkaan laulun. Keminmaan laulu. Kiitoksia.